No niin, minä olen Pertti Arava Mikkeli kiinteistömaailmasta ja ajattelin kertoa tässä semmoista asiaa, että ennen kuin laitatte sitä asuntoa tai mökkiä myyntiin, niin kannattaisi olla yhteydessä kiinteistövälittäjää, koska meillä on se ammattitaito, me tehdään tätä työtä päivittäin ja meiltä voisi saada muutamia hyviä vinkkejä, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun suunnittelee sitä myyntiä. Ei tuhraantu se oma aika, kenties jopa vuosi saattaa mennä siinä miettiessä niitä asioita, miten sen kanssa tekisi, niin meiltä voisi käydä hakemassa ennakkoa tietoa esimerkiksi, mitä, onko rakennusluvat kunnossa, tarviiko sinne mökille tieoikeuksia lupia tai jotain muita vastaavia asioita ja mitä kannattaa siinä myynnissä ottaa huomioon muita seikkoja. Sekä sitten ostajille vinkkinä se, että tulee kertomaan meille niitä asioita, mitä mökiltä yleensäkin haluaa, niin se helpottaa silloin paljon meidän työtä siinä vaiheessa, kun se todellinen tilanne tulee käsiin. Sekä sitten tietenkin sitä ostajia ja myyjiä.